Ihanaa. Suomi on allekirjoittanut tuon pahamaineisen ACTA-sopimuksen. Ja valitettavasti en tässä nyt kerkeä tekemään pidempään videota, koska on töitä ja tää on tämmönen pikainen uploadi. Eli tsiikatkaas nuo linkit tuossa alhaalla lävitse ja levittäkää tätä tietoisuutta eteenpäin, koska se on meidän ainoa tapa sanoa, että ei ACTA-sopimukselle. Ja näin pikaisesti, että toi on periaatteessa, että jos ne sensuroi täälläkin internettiä, niin se ristää meidän sanavapautta. Minä olen Jurpo Jarppinen ja kiitoksia.